Midnight Sun Canoeing 2012 ja päivä 4. Ensimmäiset 9 kilometriä on takana ja tuuli on suurimmaksen osakseen ollut myönteinen ja virta on avittanut menoa. Matkavauhti on ollut hieman hitaampi kuin edellisenä päivänä, mutta se ei meitä haittaa, sillä aurinko paistaa. Meillä on saatu myös uusia meloja jälleen matkaan. Yksi kajakkikaksikko on tullut mukaan. Miltä tuntuu nyt, kun olette lähtenyt tänne melomaan mukaan? No oikein mukavalta. Sää on mahtava ja tuo kaksikko melontakin no, onnistu vaimon kanssa ihan hyvin. Lyllerö. Tosi mukavaa. Teillä on vissiin joku vuosipäivä menossa. Joo, tää oli yllätyslahja Antille. Meidän 2-vuotishääpäivä oli tossa vähän aikaa sitten. Ja sitten ajattelin, että olisi kiva yllättää jotenkin ja tultiin tänne sitten juhlimaan sitä. No niin, sitten meillä on tuossa alkamassa semmoinen 10 kilometrin koskijakso, jossa saattaa olla hieman isompia aaltoja. Hirvittääkö lähteä koskeen yhdessä kaksikolla? No ei ehkä hirvitä, ehkä enemmän jännittää, koska ei ole kokemusta siitä, mutta eiköhän se hyvin mene. Niin joo, pikku se jännittää. Tai sanotaanko näin, että kun lähdettiin liikkeelle, niin silloin jännitti vielä enemmän. Että nyt tuntuu, että kyllähän tämä tästä, mutta saa nähdä sitten, kun näkee, niin koskeen kuohut, että miltä tuntuu.